Lasse Erola, Viipuriopas suomalaisilla, ja 50 kiinnostavassa nähtävyydessä ollaan päästy kohtaan Könnin kello. Lisukkeena selitän, että ollaan Treikassa ja on vähän flunssa. Vanhan tuomiokirkon valkoinen kellotorni on Viipurin helpoimmin tunnistettavia maamerkkejä. Se on seissyt korkealla kalliolla vanhan kaupungin korkeimmalla kohdalla 1600-luvulta asti. Sen nykyinen osoite on Linnankatu 5, sisäpiha. Vesiportin kadun suunnasta katsoen kellotorni hallitsee näkymää kadun yläpäässä. Ennen sotia näkymää sanottiin Suomen kauneimmaksi. Ja sitä ikuistettiin innokkaasti valokuvaamalla ja maalaamalla siitä tauluja. Kun Viipurin ensimmäinen tuomiokirkko rakennettiin 1400-luvun lopulla, nykyisiä katuja ja ruutukaavaa ei ollut. Itse tuomiokirkkokin, tai täsmällisemmin sanottuna sen rauniot, ovat tornin alapuolisella tontilla länsi-itä-suunnassa, vinossa katulinjauksiin nähden. Kirkko ehti palvella yli 400 vuotta ennen kuin se tuhoutui talvisodassa. Neuvostoaika teki lopun siitä, mikä pommeilta ja tulipalolta jäi vielä tuhoamatta. Kirkon kellotorni seisoo kuitenkin edelleen paikallaan ajan rientoa uhmaten. Nykyisen ulkoasunsa torni sai, kun sen ylin osa rakennettiin suuren kaupunkipalon jälkeen vuonna 1795. Tornin kellotaulu on sen sijaan vuodelta 1797, jolloin kellotapulin voidaan sanoa lopullisesti valmistuneen. Kellossa on kuuluisan ilmajokelaisen kelloseppä Juho Jaakonpoika Könnin valmistama koneisto, joka asennettiin paikalleen vuonna 1848. Siitä on todistuksena koneistoa suojaavassa puukaapissa tornin ylätasanteella oleva kaiverrus Könni Ilmola 1848. Ilmola oli Ilmajoen ruotsinkielinen nimi. Kello toimi virheettömästi aina 1920-luvulle saakka, mutta sitten se alkoi yhtäkkiä reistailla. Se näytti mitä sattui. Varsinkin Viipurinlinnan siltavahti oli hädissään, koska silta piti avata tietyllä kellonlyömällä, ja hän, kuten muutkin kaupunkilaiset, oli tottunut tarkastamaan ajan aina mäellä seisovasta kellotornista. Kellon koneisto huollettiin, ja siitä lähtien se on taas näyttänyt oikean ajan. Niin se tekee edelleen. Ja pikkuartikkelissa Tuomiokirkon kellotorni Linnankadulla, Krepostna ja Uulitsa, Vesiportin kadun Uulitsa Vodnoi Zastavi päässä. Tornin nykyisen ulkoasun suunnitteli kuvernementtiarkkitehti Johan Brockman vuonna 1795. Kellon koneisto on vuodelta 1895.